Mikä fiilis sinulla on tästä videon aiheesta? Kyllä se ahistaa ja jännittää ja pelottaa. Luottotiedottomat, velkaantuneet ihmiset kohtaa niin paljon semmosia negatiivisia ennakkoluuloja. Ja me itse asiassa Yle Kioskilla kysyttiinkin vähän seuraajilta tuolla Instagramissa, että millaisia mielikuvia heille tulee luottotiedoton sanasta. Ja kyllä se niin kuin vahvisti näitä mun pelkoja, koska sieltä tuli aika negatiivisia, ennakkoluuloisia mielikuvia. Epäluotettava, narkkari, pummi, tuntuu pahalta. Koska mun mielestä mikään noista ei kuvaile mua. Mulla meni luottotiedot alle pari vuotta sitten. Mä tavallaan itse tein sen päätöksen, että mä en pysty enää elämään tässä jotenkin ahdingossa, taloudellisessa ahdingossa, jossa mä oon jo monta vuotta ollut. Eli mä maksoin niin kuin tosi isoja määriä joka kuukausi eri lainoja ja tuntuu kuitenkin, että ne velat ei niin kuin oikeasti vähene. Niin sitten mä vaan tulin siihen tulokseen, että ei tälleen voi elää, että nyt vaan niin kuin pakko tavallaan ottaa se riski, että sit mulla menee luottotiedot ja että mä yritän elää sen kanssa. Ja onneksi mun äiti oli silleen, että vaan anna mennä, että sä yksin jää. Miten sulla meni luottotiedot? Monesta eri syystä. Kotoa aika paljon on opittu sellaisia elämäntapoja, joissa on haalittu enemmän kokemuksia ja elämistä kuin että jotenkin mietittäisi sitä rahan säästämistä. Ja sitten toisaalta mun elämässä ja erityisesti työelämässä on tapahtunut isoja muutoksia. Esimerkiksi siirtynyt päivätöistä yrittäjäksi. Ja sitten myöskin, että mun koko aikuisia, niin mä oon myöskin tavallaan aika paljon jeesannut mun lähipiirissä olevia perheenjäseniä taloudellisesti. Esimerkiksi jossain vaiheessa mä oon ottanut toiselle ihmiselle velan omissa nimissäni ja sit se kuitenkin velka on jossain vaiheessa jäänyt mun maksettavaksi, vaikka mä en ole sitä rahaa käyttänyt. Miksi sä haluat tehdä tämän videon? Koska musta tuntuu, että niinku Suomessa ollaan tosi arkoja puhumaan rahasta. Luottotiedottomuuteen ja ulosottoon ja kaikkeen tähän niin liittyy niin vahvoja negatiivisia ennakkoluuloja, että sit se herättää tosi paljon niinku sitä häpeää. Jos tuleekin se tilanne, että menee velat ulosottoon ja tulee se niinku luottohäirintämerkintä itselle, niin onko se maailmanloppu? No ei se kyllä maailmanloppu ole, että siihen liittyy niin paljon sellaisia väärimielikuviikin ja harhakuvitelmiä, että mitä se luottotietojen menettäminen on, että se ei kuitenkaan vaikuta sun koko loppuelämään, että se on tietyn ajan voimassa ja sitten kun se merkintä poistuu, niin periaatteessa sulla on ihan normaali tilanne. Toki se hankaloittaa niin kuin sen ajan, kun se merkintä on voimassa, niin eri asioiden hankkimista. Mä ymmärrän, että sitä halutaan välttää, että mikä ideaalitilanne on, että semmoinen merkintä on. Mut mekin nähdään täällä tosi usein sitä, että sen maksuhäiriömerkinnän sitä niin kuin halutaan välttää niin kuin viimeiseen asti, että sekään ei ole hyvä. Et me huomataan se, että se monesti on johtanut siihen, että velkaongelmat kasvaa niin kuin suuremmiksi. Maksuhäiriömerkintäisten osuus on kasvanut jo monta vuotta putkeen. Luottotiedottomien osalta me seurataan tuota asiakastiedon rekisteriä. Sieltä taitaa tällä hetkellä olla semmoinen 380 000 nykyisen tilaston mukaan noita luottotiedottomia. Taitaa olla vähän ylikin sen. Ja sitten toinen ehkä semmoinen mittari, mitä me seurataan, niin on myös tuo ulosotossa olevien määrä. Ja heitä on tällä hetkellä semmoinen 500 000 vähän ylikin. Mutta sitten jos mietitään ylipäänsä niin kuin velkaongelmissa olevien määrää, niin joita on näkemyksiä on, että niitä voisi olla niin kuin jopa 800 000, ketkä on velkaongelmissa. Koetteko te, että nykyinen laki liittyy esim. Ulosottoon, niin onko se reilu? No jos puhutaan tästä niin kuin luottotiedottomuuteen liittyen, niin mä näkisin, että me täällä nähdään, että se on sinänsä vähän hankala, että se on sen verran jyrkkää, että se kertoo niin kuin enemmänkin siitä niin kuin menneestä historiasta eikä juurikaan siitä nykyisestä maksukyvystä välttämättä mitään. Että monesti maksukyky voi olla hyväkin, mutta vaikka se merkintä olisi voimassa ja sitten taas toisaalta voi olla velkaa tosi isoja summia. Niin kuin meidänkin neuvonnassa on niin kuin kymmeniä tuhansia tai satoja tuhansia
vakuudetonta velkaa, mutta sitten merkintää ei kuitenkaan vielä ole. Että se on ehkä jossain määrin ongelmallista. Sitten merkintää käytetään niin kuin erilaisen luottamuksen mittaamiseen ja etenkin jos mietitään niin kuin nuoriakin vaikka, niin kyllähän se hankaloittaa sen myötä niin kuin niiden itsenäisen elämisen aloittamista. Että ehkä haluaisin niitäkin, että sitä katsottaisiin vähän monipuolisemmin sitä tilannetta, eikä pelkästään sen merkinnän mukaan niin kuin tuomittaisi tai estettäisi eri asioiden hankkimista, vaan enemmän sitten sen maksukyvyn mukaan. Et Suomessahan ollaankin ajamassa tätä positiivista luottotietojärjestelmää käyttöön, joka sitten kertoisi enemmän just siitä sen henkilön nykyisestä maksukyvystä eikä menneestä historiasta. Kansanedustaja Jari Myllykoski on lähtenyt yhdessä useamman muun edustajan kanssa ajamaan lakimuutosta luottohäiriömerkintää käsittelevään pykälään. Lakimuutoksella pyritään auttamaan velkaantuneita pääsemään nopeammin takaisin osaksi yhteiskuntaa. Prosessia auttaisi muun muassa se, että maksuhäiriömerkintä poistuisi nopeammin velkojen maksamisen jälkeen. Minkä takia sä lähit näiden muiden kansanedustajien kanssa ajamaan tätä muutosta? Täytyy sanoa, että lähiympäristössä on niin paljon sellaista inhimillistä kokemusta siihen, että miksi ihminen, joka on tuomionsa kärsinyt, eli velkansa maksanut, joutui vielä yli 2 vuotta, jotkut jopa 4 vuotta, kantaan sitä taakkaa, että heidät syrjäytetään yhteiskunnasta pois, niin se on ollut se, mutta se on tämmöinen niin kuin henkilökohtaisten kokemusten kautta tullut mulle tosi tärkeäksi asiaksi ja meille tosi monelle. Mitkä ne on sellaiset spesifi asiat, minkä takia sä koet, että se on tällä hetkellä niin kuin ongelmallinen, se nyt tällä hetkellä oleva laki? Velkansa maksanut ihminen ei ole kelvollinen yhteiskuntaa, vaan hänellä on se taakka vielä senkin jälkeen, niin eihän tässä ole niin kuin oikeusvaltioperiaatteen kanssa mitään tekemistä. Niitä avaamattomia ulosoton kirjekuoria, kun on jollakin 30, 40 siinä pöydällä, niin ihminen, joka joutuu siihen tilanteeseen, että se on tämmöisessä perintäkurjuudessa ja maksuhäiriömerkinnän puitteissa, niin sillä ei ole voimavaroja enää. Sä olet ulkona kaikesta. Sulla ei ole mitään muuta kontaktia yhteiskuntaan kuin se perintätoimistojen nippukirjeitä siinä pöydällä. Sä et enää jaksa avata niitä. Se on sulle ihan yhdentekevää. Ja tämä polku meidän pitää pystyä niin kuin mahdollistamaan, että sille kaverille, nuorelle, naiselle, pojalle voidaan sanoa, että hei, kun sä hoidat ton nipun pois, sä olet taas takaisin yhteiskunnassa. Sua ei jätetä yksin. Emme voi koskaan ulkopuolelta katsoen tietää, miksi ihmiset ovat velkaantuneita tai mitkä asiat ovat vaikuttaneet heidän taloudelliseen tilanteeseen. Luottohäiriömerkintä voi aiheuttaa muun muassa kodittomuutta, työttömyyttä ja syrjäytymistä. Vahingolliset stigmat ja ennakkoluulot voivat olla yksilölle musertavia ja ulkopuolisuutta aiheuttavia. Siksi on tärkeää pystyä osoittamaan ymmärrystä ja empatiaa myös rahan kanssa kamppaileville ihmisille. Taloudelliset haasteet voivat olla yhtä isoja taakkoja kantaa kuin mitkä tahansa muut asiat elämässä. Onkin tärkeää oppia puhumaan myös rahasta. Puhutaan enemmän ja samalla normalisoidaan myös rahaan liittyvät keskustelut. Älä siis jää yksin.